tämmönen mieti. Aika hyvin. Joo. Hehe, aika hieno systeemi, vaikka itse sanoutu. Ne menee tonne ihan alimpaan kerrokseen ne munat. On tässä yksi jäänyt tähän. Mut ne tippuu tonne niinku tännekin. Joo. Välillä. No ei oo nyt tippunut, mut se on jäänyt siinä. Ihan hyvä. Tää se water reservoir nyt kuitenkin, että se voi täyttää noita vesijuttuja siitä kunnossa. Joo. Niin teekö sä reservoirin sinne ylös? Jos tekee vaikka jonkun rypäleen niinku siellä etelän beississä oli, niin se on varmaan ihan paikka, riittävä. Se on vähän paikka, mistä se voisi tulla. Varmaan kohta pidän vähän taukoa tässä. Rupee vähän selkää sattumaan tällä saakelin jakkaralla koko aika istu. No joo, vanha mies. Missäköhän ne muut on? Kysellä. Pitäisikö sitä viikonloppuna pelailla? Voisin sitä kokeilla.
No niin, jatketaan sitten. Rakentelu. Hieno systeemi meillä. Onpas sillä nyt vaikee. Olisiko sulla mitään hyödykkeitä? Otetaan tosta vaikka tommoset. Loppuu se nälkähuutelu. Ja vaikka se olikin seurailemassa mua jostain syystä. Vettä leiliin, eli tietysti ensin rakennetaan se säiliö ja systeemit ja odotellaan sadetta. Kyllä. Löysitkö ne kaikki vesi botlet? Aine. Joo. En mä ottanut kaikkia mukaan. Niin, että vois tuosta joesta hakea vaikka. Joo, joki on ihan kätevä. Ihan ottaa niin jonnekin. Mihinköhän ne... Onks pystyykö se laittaa niinku se hana ihan mihin haluat? Jonnekin ilmaa. Tästä putkeen. Aivan. Missäköhän se olisi kätevä?
tässä suoraan yläpuolella. Älä ympärille noita craftaustanata. Cooking pottaja vai mites me löytyy? Niin. Vois tohon yhden laittaa tohon. Pitäisikö laittaa tähän viereen? Cooking potti vielä.